Tännekö mun piti mennä? Mikä tämä? Okei, tänään mä oon tutustumassa varhaiskasvatuksen alaan. Terve, terve! Moi! Tervehys! Mä tulin tänne testaa, että mitä täällä niinku tehdään. Tervetuloa! No niin, tervetuloa! Mä tulen tähän askartelle. Okay. Eli tarkoitus olisi tehdä tämmösiä hienoja syystöitä. Mikä tässä ammattialassa on parasta? Tässä on parasta se, että näkee kun lapset, kuinka he nauttii ja kehittyy ja oppii uutta. Ja... Entä jos miettii tätä Kontinkankaan yksikköä? Niin... No mun mielestä semmoinen yhteisöllisyys ja meidänkin luokka aivan huippu. Että... No sehän on parasta. Joo. Se on valmis. Kattokaa nyt tätä. Mitä tässä niin kuin, nyt seuraavaksi tapahtuu? Seuraavaksi Maijaa tullaan kohta hakemaan. Okay. Haluatko sä kertoa Maijan vanhemmalle päivästä? Mua ei pitkä aika jännittynyt näin paljon. Terve! Moi! No Maijalla meni hyvin. Me tuossa taiteltiin luonnonmateriaaleista tämmönen taideteos. Nukku se. Tässä nukkuu. Hyvä juttu. Jaksaa sitten illa. No niin. Samoin. Heippa Maija! Moi. Moi. Sun paijasulki tuutori, mitä se tarkoittaa? Mä autan nuorempia opiskelijoita. Onko se kiva? On. Onko sä pelannut pingistä? Pari kertaa. Lähdetään pelaamaan. Mennään vaan. Mä tulin tutustua tänne kauneudenhoitoalan luokkaan, mitä täällä tehdään. Siellä onkin jo asiakashoidossa. Minä katson teille te. Sitten aletaanko me rasvaamaan jalkaa? Tehdään niin. Elikkä tässä meillä on jalkaraspi. Ja tätä käytetään kovettumiin ja sarveistumiin tässä jalkapohjassa. Okei. Okay. Otetaan tälleen tukiote. Ja ihan kevyesti näin. Näin? Joo. Ja kevyesti vaan. Joo. Mua pelottaa. Hyvin sä vedät. On hyvä. Noin hyvä. Ammattilainen. Miten minun kaltainen ihminen, pärjäsinkö mä tällä alalla? Siis todellakin. Täällä tarvitaan vuorovaikutustaitoja ja halua oppia. No, mikä on lopputulos? Se on yllättävän hyvää. Onko sä ennen lakannut? On myös saman peukalla. Sitten, jos me ollaan lähdössä liikkeelle, niin kengät ne pitää aina laittaa jalkaa, eikö vaan? Nyt raadi tulee kengät jalkaa. Hyvä. Sitten voit ohjata ihan tuolta jaloista ja vähän omaa painoa siirtää puolelta toiselle. Hyvä. No niin. Ja sitten raadilta on ohtu silmällä sitten eteenpäin. Raadi, sun pitää nähdä, niin tässä on sulle silmällä sitten. Mikä ikääntyneiden hoidossa on tärkeää? Se, että ihminen saa elää oman näköistä elämää juuri, että on niin kuin hyvä sitten huomioida, kuka hän on persoona. Lähihoitaja-opinnoissahan sä pääset sitten harjoittelemaan sitä injektion laittamistakin. Joo. Yhdellä pyyhkäisyllä. Yhdellä? Yhdellä pyyhkäisyllä. Siinä tuli muutama. Tämä vähän jopa jännittää, että pitää pistää Ilaria. Mä nimesin sen Ilariksi. Terve Ilari. Mä nyt pistän sinua. Pistin itse. Se osuu minun. Haittaako se? Vuosta. Sitten kiinni. Veet työhön. Sitten työnnetään. Noin vaikka. Okei, tänään me ollaan testaamassa hiusalaa. Ja sitten kun se on selvä, niin voi siirtyä pesumapaikalle. Niin. Vai sitten meidän... Pesemään hiuksia, jes. Joo, vähän voit, että se menee kaikkelle se vesi. Ja sitten niin kun, kun oot täällä, niin suojat näin korvaa. Ja ottalla tästä näin. Okei. Oho. Joo, just tolleen. Tää on siistiä. Sitten voit näin molempiin käsiin. Ja sitten eka sivelet sen näin niin kun, hiuksiin. Pesuotteet, okei. Eli vasen käsi laitat tuonne pää alle ja sitten oikealla kädellä tästä näin, niin kuin alat molemmilla käsillä nytte. Niin,
ottaa niinku tästä kohtaa. Onko mä nyt valmis kampaita, Jörge? Ei, et oo. Tänään mä pääsin testaa kaikkia näitä siistejä aloja täällä Kontinkankaan yksikössä. Oli kyllä siisti päivä. Osao. Kaikki on mahdollista.